Tää on mun kolmipyöräinen sähkökoppimopo, mitä mä käytän yleensä talvisin liikkumiseen. Valitettavasti mut hajosi sisätila lämmitin vähän aika sitten, mutta mun onnekseni Banggood oli lähettänyt mulle just 8 kW diesel lämmittimen testiin, joten tässä videossa asennetaan se mun koppimopoon mun tulevaa 1000 kilometrin roadtrippiä varten. Jos sä kaipailet oman autoosi tai vaikka autotalliin esimerkiksi diesel lämmitintä, niin mä jätin affiliate-linkin tonne alas, niin voit käydä sieltä ostamassa omasi, ja hei, samalla sä tuet tätä kanavaa. Tänään mä ajattelin siivota koppimopon näin. Eli nyt kaikki turhat romppeet tästä otettu pois ja mulla on tossa nyt ne 3 laturia. Eli mitä me tänään siis tehdään, niin vähän suunnitellaan tätä koppimopon layouttia uusiksi. Laturit tulee pysyä tossa, mutta nyt uusimpana lisäyksenä, koska mä olen menossa mun hyvän ystävän luokse tonne Ouluun, niin kuten näkyy, niin täällä on lunta maassa ja on kylmä. Eli mä haluan laittaa tähän diesellämmittimen. Meidän pitää nyt katsoa siis se pakoputken paikka. Tää on nyt se diesellämmitin. Mä oon ostanut nyt tähän pakoputken ympärille tämmöstä, tää oli tuolta IKH:lta tämmöstä joku kuitu silikooni juttu, lämpöeriste. Bilteemasta tämmöstä niin kuin pakosarjakääre periaatteessa. Eli tää pitäisi nää yhdessä, niin pitäisi tehdä siitä tästä pakoputken itse putkesta sen verran viileen, että sitä pystyy jopa kädellä koskettaa. Miksi tää on ylipäätänsä mulle niin tärkeää, niin on se, että koska koppimopossa on muovinen lattia, niin tosiaan mä en halua, että tää sulaa, koska toi pakoputki ilmeisemmin on jotain niin kuin, voi olla jopa 150 jotain sinne päin asteita, en mä muista oikein mikä se lämpötila oli, mutta se oli tosi kuuma kuitenkin, että sen verran lämmin, että se varmasti sulattaisi tätä muovia, joten mä katsoin YouTubesta ihan hirveästi kaikki videoita, että miten ihmeessä mä oikein ratkaisen tämän ongelman, ja musta tuntuu, että mä löysin nyt semmosen kombinaation, millä mä saan tän toimimaan, niin ideana olisi aika lailla, mä en ole vielä edes kokeillut, että mahtuuko tää tähän, se näköjään mahtuu, ei kyllä ihan hirveä hyvin, tässä on toi on tossa. Saaks sitä jotenkin, kuinka paljon taaemmas tää menee? Se kyllä aika ikävästi tulee tohon. Tämähän olisi ollut tietenkin semmonen juttu, minkä olisi ollut hyvä ratkaista aikaisemmin, mutta musta tuntuu, että tää silti on niinku ihan ok. Et joko siinä on se, että sen siirtää vähän sit tähän enemmän eteenpäin sen diesellämmittimen, tai sitten se on tossa enemmän takanapäin. Tässä on nyt vähän se, että mä en ole vielä kokeillut tätä, että toimiiks tää. Mä en ole vielä niinku, sitä päässyt kokeilemaan. Se on sinänsä vähän kuumottavaa niinku tavallaan asentaa se ja sit vasta alkaa selvittää. Mutta nää pitäisi olla vaan niinku dieselin sisään ja sit se lähtee toimimaan. Joo, näköjään tää on 8 kW versiokin vielä. Ihan pikkasen iso lämmitin näin pieneen koppimopoon, mutta ihan oikeesti tää niinku, täällähän kuten näette, niin siis ei tossa pohjassa oo mitään eristeitä, se on vaan tää muovi. Koska tää pakoputki on niin hirveän lyhyt, niin mä oisin halunnut tietenkin vetää sen tosta pohjasta ja vetää sen tonne taakse. Mutta nyt mä joudun vetää sen vähän niinku tähän sivuun. Eli mä joudun vetää sen semmosessa niinku L-muodossa tähän suurin piirtein. Syy, miksi mä en vedä sitä suoraan vaan taaksepäin, niin on se, että koska koko tää istuinten alusosa, niin on tavallaan tommonen tyhjiö, minne vaan menee ilmaa. Eli se, kun mä ajan tuolla koppimopolla, niin tonne syntyy semmonen tyhjä ilmakierre periaatteessa tonne alle, mikä tarkoittaa sitten taas sitä, että jos mä vetäisin ton pakoputken ja se ei olisi kokonaan niin kuin tuolta ulkona, niin silloin ne pakokaasut kaikki kertyisi tänne, ja tämähän ei mikään siis tiivis ole, eli sieltä ne valuisi sitten tänne sisään, joten mun on pakko vetää se pakoputki just niinku tähän johonkin ulos. Just että se ei tule liian ulos, että tos kun on noi peilit, niin ettei ainakaan sitä enempää ulos tulisi. Ja mä en nyt laita siihen sitä äänenvaimenninta, koska siis mä katoin sitä, siis se vakio äänenvaimen, mikä tosta mukana tulee. Koska siis oikeesti, miten tää mukaan olisi tarkoitus niinku vaimentaa sitä ääntä? Siis tämähän menee ihan suoraan tossa läpi, ei tossa ole niinku, ei tossa ole niinku mitään, mikä voisi edes vaimentaa sitä ääntä, joten mä en ymmärrä ollenkaan. Että ei se niinku ilma lähde niinku kiertelee jotenkin tätä pitkin, että se voisi niinku sen kautta niinku. Mä en ymmärrä ollenkaan, että miksi, what the hell. Eli
Mä en nyt varmaan laita tätä. Mun pitää kokeilla nyt sitten, että onko siinä jotain äänessä eroa, jos mä laitankin tän kiinni. Siinä on myös se, että sittenhän tää itsessään olisi se, mikä olisi tuossa ulkopuolella. Ja mun mielestä tää näyttää vähän enemmän hazardilta, niin musta tuntuu, että mä en ehkä tätä laittaisi. Se, että tää koppimopo itsessään on aika äänekäs, täällähän rätisee ja tärisee niin kuin koko tää juttu, niin tän mekkala ei ylipäätänsä haittaa ihan hirveämmin. Mä voisin katsoa tällä vähän parempaa kohtaa, että laitanko mä sen itse asiassa tonne toiselle puolelle sitten kuitenkin. Musta tuntuu, että ehkä paras olisi jopa se, että mulla olisi tää diesellämmitys suoraan tossa mun istuimen takana, koska nyt kun mä vähän katselen näitä niin kuin latureita justiin, niin nämä johdot, mitä mä oon leikannut tavallaan jo valmiiksi noihin, niin ne riittäisi kyllä. Siis ne on tarpeeksi pitkät kuitenkin, että ne riittää kytkemään noi kaikki rinnan. Usein tuntuu, että toi puoli niin kun nimenomaan vuotaa vähän enemmän, siihen tulee se putki, niin mä voin kääntää sen tähän. Ja nimenomaan, että tämä jalkatila on se kaikista kylmin, että sittenhän tietenkin lämpö nousee ylöspäin, niin tärkeintä on just se, että se lämpö saisi kiertää täällä alhaalla. Niin musta tuntuu, että on ihan ok, ei nyt mikään ideaali, että mä laittaisin tonne tietenkin kaikki pehmikkeet silleen, että nämä ei niinku hinkkaa toisiaan vasten tai mitään semmoista. Ehkä tää on oikeasti niinku paras ratkaisu nyt tähän. Että se olisi niinku tossa ihan keskellä. Se myös mahdollistaa sen, että sitten myöhemmin mä voin vetää sen pakoputken paljon helpommin sitten tonne suoraan taakse. Jos toi nyt tulee tosta, niin onko tässä keskellä mitään? Siinä on aika tiivis toi. Et siinä on aika paljon noita kaikki suojajuttuja, niin ne pitää olla tarkkana, kun leikkaa sitä reikää. Pitää varmaan niinku tökkästä joku tosi terävä juttu läpi ja katsoa, että mihin kohtaan se menee, koska se pitää kuitenkin välttää, ettei se mene noihin tohon jarrukaapeliin, koska sit mulla ei ole jarruja ja sit mä en lähde yhtään minnekään. No niin, nyt on funtsittu ja mittailtu, niin se näyttää siltä, että se pakoputken keskiosa tulisi justiin tohon, niin mä tökkäsin tän nyt tosta läpi. Ja mä itse asiassa tarviin teidän apua, koska mä en näe, että missä kohtaa, onko se tarpeeksi. Joo, jonkin verran, eli jos mä otan vähän sitä tonne johtoa kohti, niin sitten siinä olisi ainakin tarpeeksi tilaa. Tuossa on näköjään, voisin noin lumet ottaa tosta pois, niin näkee vielä vähän, että siinä ei varmasti oo mitään, mutta hyvältä kohdalta ainakin näyttää nyt tähän mennessä, että mä otin sitä niinku aika hyvin tänne päin justiin niinku sitä ajatellen, että se ei osuisi siihen keskelle, niin mä voisin, jos sitä vähän vetää taaksepäin, niin itse asiassa siitä voisi alkaa sitten porailemaan, niin no niin, nyt vähän aukesi, niin näkee, että tosta tulee se ulos, niin onhan tässä nyt hyvin tilaa kyllä, että vähän taaksepäin, niin sitten on tähän putkeenkin kans hyvin tilaa, niin mahtuu se siitä sitten. Nyt siinä olisi tommonen reikä. Musta tuntuu, että loput mä nyt alan vaan tuolla oli semmonen hioma-juttu. En löytänyt mitään semmoista hioma-juttua, mutta mä löysin tämmöiset hyvät sakset, millä mä saan niinku tätä leikattua. Tää on tosi kovaa muovia siis. Tavallaan saan tälleen napsittua sitä pois. Sehän pitää olla jonkin verran isompi kuin tää. Et nythän tää mahtuu kyllä tosta välistä. Mutta koska tähän tulee ne suojat, niin tää pitää olla vähän isompi tosta vielä, että se mahtuu siihen. Joo, se alkaa olla jo semmonen, että siitä pääsee jopa läpikin. Ja vielä pitää leikkaa sitten tähän itse mattoon kanssa. Okei. Siihen alkaa tulee pikkuhiljaa reikää. Tää pohjamatto oli paljon paksumpaa, mitä mä olin ehkä ajatellut edes. Ja mä kokeilin tossa saksille leikata ja ei siitä tullut yhtään mitään. Nyt sitten aletaan, kohdista. Eli sitten aletaan wrappaa tätä pakosarjaa kääreeseen. Tää on siis tuolta Bilteemasta. Tää oli niinku aika lailla halvinta, mitä mä nyt nopealla Google-etsinnällä löysin. Ja sit kun tää on ruuvattu tohon kiinni, niin sit me laitetaan toi, mikä toi nyt on, tommonen kuituu silikoni juttu siihen päälle ja laitetaan sit nippusiteensä kiinni.
Musta tuntuu, että saattaa olla, että meidän on laittaa tähänkin ehkä jotain nippusiteitä, että tää pysyy oikeasti kiinni, koska tällä hetkellä tää vaikuttaa vähän siltä, että tää ei niinku ihan hirveän hyvin tässä aio pysyä kiinni. Aika voimakkaasti, kun se vetää siihen niinku kireelle, niin kyllä tää aika nätisti tästä tulee pysyä. Nämä on tarkoitettu niinku tuohon pakosarjoihin, niin mä en oikein tiedä, miten ne pysyy siellä kiinni, että onko niillä jotain, laittaako nekin ne nippusiteillä vai mitä? Ne kuitenkin lämpenee niin paljon, että en mä tiedä, millä ne niitä sit laittelee kiinni. Noin, musta tuntuu, että se on ihan riittävä pituus. Vielä jäi aika paljon rullaa kyllä jäljelle, mutta tätä voi ehkä käyttää sitten jossain toisessa projektissa. Ei ole nyt nippusidettä näköjään, mutta en tiedä saisiko jotenkin tälleen, tiiäks, kiristettyä sen. No tohon asti. Niin leikataan se. Joo, oli kyllä hyvä idea ottaa just vähän jonkin verran isompaa, koska tää on aika tiukka fitmentti kyllä. Alkaa ole tiukkaa. No niin, nyt se on siinä. Itse asiassa tähän ei välttämättä edes tarvii mitään nippusia. Tää on sen verran tiukalla nyt tässä itse asiassa kiinni. Onnistuu ehkä paljon paremmin, mitä mä olin edes osannut ajatellakaan. Joten erinomaista. Katsotaan vielä, kumpi pää nyt on se, että mikä menee. Mun mielestä nämä on samanlaiset, mutta joka tapauksessa nythän tää on paljon jäykempi kyllä, että ei taivu läheskään niin helposti, mutta varmaan vähän väkivalloin, niin kyllä se siitä sitten menee. Mulla alkaa kädet jäätyä, niin mennään hetkeksi sisälle lämmittelemään ja annan teetä tai kuuma kaakaa, sekin voisi olla ihan jees. Joo, nyt se mahtuu siitä kuitenkin paljon paremmin tosta läpi. Audio vähän korruptoitu tässä klipissä, eli usein tää diesellämmittimen hengitysputki asennetaan tuohon ulkopuolelle, mutta koska tää koppimopossa vaihtuu kuitenkin ilma sen verran hyvin, niin mä jätän sen nyt tähän sisälle. Ja myös etuna on se, että tää lämmitin ei sitten ota sitä -20 asteen ulkoilmaa ja samalla viilentäen itse lämmitintä, mikä taas sitten vaatisi sen, että sen pitäisi kompensoida sitä syöttämällä enemmän dieseliä, jotta saavutetaan se tavoite lämpötila. Pro-tippi, ottamalla ulkokuoren irti, niin pääset helpommin kiristämään nämä klemmarit. Mä en tiedä, toimiiko tää oikein, kun toi puhelin on ihan jäässä. Tää tulee niinku tosi jäljessä, jos mä katson tosta niinku kamerasta. Joten en tiedä, mä toivon, että toi audio on ihan ok. Jep, no eipä ollut. Eli aion ensin laittaa pakoputken kiinni itse lämmittimeen. Ja mä taivutan pakoputken jo valmiiksi vähän, niin se ehkä vähän auttaa mua sujauttaa sen paremmin tosta reiästä. No niin, nyt on kireellä. Nyt on kireellä. Bloody hell ei liiku yhtään sit minnekään. Wow. Ei vitsi, sehän meni hyvin. Tärkeänähän tässä nyt on se loppuosa, eli tää pitää kiristää tähän paikalleen. Pakoputki tulee nyt tällä hetkellä tuolta maan kautta, eli se pitää aika tiukkaan väännellä sitä sen verran, että mä saan sen osoittamaan mahdollisimman paljon tänne päin. Nyt mä löysinkin nippusiteitä. En oo ihan varma, että kuinka hyvin tää nyt tulee pitämään tässä, mutta se tuntuu olevan silleen semijäykästi. Elikkäs mä laitoin nyt vaan tähän päähän, niin kuin, että tää ei lähde liikkuu tästä mihinkään. Ja tää on nyt mun viritelmä periaatteessa. Eli ton yhden pilarin päältä 3 nippusidettä siihen kiinni ja 3 nippusidettä tähän kiinni. Siinä on just se, että mä mietin, että hinkkaako ne itsensä tavallaan jossain vaiheessa pois. Tää ei kyllä oikein liiku yhtään mihinkään, että mä en tiedä. Saattaa ollakin, että se pysyy siinä ihan hyvin. Mä olisin vielä halunnut tähän kiinni, mutta se tarkoittaisi sitä, että mun pitäisi irrottaa nämä kaikki ruuvit ja silleen. Niin mä en nyt siihen ala, mutta jos näyttää siltä, että toi tosta alkaa pikkuhiljaa lähteä irti, niin joo. Sitten ehdottomasti. Eli ihan hyvä kulma kans tuli tähän. Vähän harmittaa, että olisin halunnut tämän vähän pidemmälle vielä, koska toi nyt suhteessa tuohon renkaaseen, niin tavallaan ilma kyllä voi mennä sinne päin, mutta musta tuntuu, että siinä on ehkä tarpeeksi liikettä, että se ei imase niitä sinne sisään kuitenkin. Tää on vähän tämmöisessä kulmassa, eli vettä kyllä pääsee tonne, mutta eihän se ikinä kyllä tonne asti tietenkään pääse. Vähän kallistaa sitä silleen alaspäin, tai sitten leikata vaan tosta semmonen, että siinä on semmonen pieni kulma. Mut joo, tämmöiseltä se nyt näyttää, eli tähän mä laitan sen kiinni. Siinä oli muutama semmonen ruuveroinen, minkä mä laittaisin vielä tuossa
tohon kiinni, niin sit se olisi niinku ihan kunnolla. Tankattiin melkein 8 € meni ja nyt se pitäisi olla täynnä suurin piirtein. En nyt ihan täpösen täynnä ole, mutta riittää nyt ainakin testailuun. Kävin ostaa tämmösen lämpöpeitejutun, sitten energiajuomaa, koska me tullaan ajaa tosi myöhään. Ja sitten mä kävin hakemaan mun paketin tuolta Kärkkäiseltä kans. Niin ja metallisia nippusiteitä kans otin pakoputkea varten justi, että jos sen saa. Niin, se on toisella puolella se pakoputki. Niin, että jos toi pakoputki alkaa repsottaa, että noin nippusiteet ei pidä, niin se on sitten sitä varten. Mut hei, mennään takaisin ja testataan, että miten toi diesellämmitin toimii. Nyt on laitettu tohon 12 voltin akkuun kiinni. Katsotaan vähän, mitä tää lähteekö. -5 astetta sanoo toi. Varmaan, muistaakseni tää alkoi lämmittelee vähän niinku niitä spark-plugeja tuolla. Mä en oikeesti tiedä yhtään, miten dieselvehkeet toimii, joten musta tuntuu, että annetaan sen hetki tossa olla. Katsotaan, palataan kohta, jos se lähtee siitä vörkkimään. Täällä sataa lunta, niin mä en halua, että tää ovi on auki. Niin. Hyvin tuskaisesti lähtenyt liikkeelle, eli se heitti mulle error-koodiakin tuolla, mutta nyt se näyttäisi lähtevän just. Mä yritin jo googlatella tossa, että mikä se ongelma voisi olla, mutta ilmeisemmin siinä on vaan, että kun noi johdot on niin ohuita siellä sisällä, niin se bensa tai diesel ei oikein taho mennä sinne sisään. Mutta nythän se alkoi pikkuhiljaa sieltä lämmittää, eli nyt se on täydellä teholla. Annetaan sen hurrailla siinä pikkuhiljaa. Kyllä se siitä lähtee. Pakkailemaan nyt kun mä oon lähdössä sinne roadtripille Ismon luokse. Niin. Eipä siinä. Onnistui asennus, erinomaista. Ja se tulee saman tien käyttöön. Eli katsotaan sitten vähän myöhemmin, että kuinka hyvin tää pelittää täällä koppimopo käytössä.